parit ovat varmaankin valmiina, joten toivotetaan lattialle parit numerot 171, 178, 182, 183, 186, 187 ja 189. Kaikki parit paikalla. Loistavaa. Ja aloitetaan Englannin lahjalla tanssivalle maailmalle, eli hitaalla englantilaisella valssilla. Olkaa niin hyvät. Kiitos paljon. Ja seuraavan hitaan valssin, eli toisen erän, meille tanssii parit 173, 174, 176, 177, 179, 181 ja 188 ja saa taputtaa. Kaikki parit lattialla, hidas englantilainen valssi, olkaa hyvät. Kiitoksia paljon. Jatkamme Selleri 3 kappia tangon parissa. Parit 178, 179, 181, 186, 187, 188 ja 189 ovat jo aika tavalla lattialla.
Joten tango, olkaa hyvä. Kiitos. Ja tangoa erä 2, 171, 173, 174, 176, 177, 182 ja 183. Ja näin, tango, olkaa hyvä. Kiitoksia paljon. Jatkamme Itävallan lahjolla tanssivalle maailmalle eli Wienin valssin parissa. Parit 176, 178, 179, 181, 182, 183 ja 187 pitäisi olla lattialla saavutella. Otetaan uudestaan 176, 178, 179, 181, 82, 183 ja 187. Kuka puuttuu? Yksi pari puuttuu. Hyvä Jorma. Wienin valssi, olkaa hyvä.
Kiitoksia paljon. Erä 2, Wienin-valssi 171, 173, 174, 177, 186, 188 ja 189. Eli 7 paria tässä mielessä. Ja kaikki parit lattialla, Wienin-valssi, olkaa niin hyvä. Kiitos paljon. Jatkamme slow foxtrotilla ja pyydetään lattialle parit 171, 178, 181, 183, 186, 188 ja 189. Ja kaikki parit lattialla. Slow foxtrot, olkaa niin hyvät. Kiitos paljon. Ja sitten slow foxtrottia erä 2, parit 171, 173, 174, 177. Anteeksi, mä luettelin ihan väärin. 179, 182 ja 187. Melkein onnistunut. 7 paria onko lattia. Kyllä. Slow foxtrot, olkaa niin hyvät.
paljon. Ja seniori 3 vakiotanssit jatkuvat quickstepillä ja lapsi 2D-luokan tanssijat valmistautuvat tässä samalla tansseihin. Luonteesta yrittää pysyä tanssijoiden perässä. Tervetuloa lavalle tanssijat 171, 173, 176, 178, 181, 186 ja 188. Ja Quickstep, olkaa hyvät. This is my show. I can't stand what you say. I can't stand what you play. I can't stand what you do. I'm swinging on. I can't stand what you sing. I can't stand what you play. I can't stand what you sing. I'm swinging on. Kiitoksia Quickstepistä. Seuraavaksi erä 2, parit 174, 177, 179, 182, 183, 187 ja 189. Näin. Quickstep, olkaa hyvät. This is my show. I can't stand what you say. I can't stand what you play. I can't stand what you do. I'm swinging on. I can't stand what you say. I can't stand what you play. I can't stand what you sing. I'm swinging on. Kiitoksia kaikki seniori 3 tanssia. Tämä oli vakiotanssien ensimmäinen kierros. Sitten jatkamme lapsi 2D-luokan latinalaistanssien finaalilla.